No niin, oikein hyvää iltaa. Mites ihanat tangon tulkitsija, miten menee? Oikein mainiosti. Tulin tuota keikan jälkeen ottamaan lasillisen Jari Sillanpää skumppaa. No niin, siinä oli pieni mainos. Hei, sä olit todella upea tuolla lavalla. Sulla oli ihan mieletön punainen iltapuku. Mistä sä oot hankkinut sen? No, pitäisikö paljastaa ihan salaisuus? Tämä iltapuku on lainassa Johanna Pakoselta, jolla on ollut tämä puku, olisikohan se ollut 2001 tai jotain, kun hänestä tuli tangoprinsessa. Nyt en ole ihan varma, miten se story meni, mutta joka tapauksessa. Ja mulla oli joskus joulun aikoihin tarvetta punaiselle iltapuvulle, ja Johanna sanoi, että hän voi lainaa. Ja se, mikä tekee tästä niin kuin kaikista mahtavimman jutun, on se, että... Sä et ole palauttanut sitä. En tietenkään, koska nyt se tulee se juttu, miksen palauta. Se on tehty poron nahasta, niin sehän on minun Lapin naisen puku. Miten sit, jos sä laulat jostain rantatunnelmasta, niin suostuisit sä laulaa uimapuku päällä? No, arvaa. No, kun mä katon sua, niin ihan varmaa, sä oot kaunis, hyväkroppainen nainen. No voi kiitos, niin en kyllä siltikään. Että kyllä vaatteet pysyy päällä tästä etiäkkipäin. Oisit kysynyt 20 vuotta sitten. Hei, kiitos oikein paljon. Kiitos, viettäkää hauskat tangot.